erilaisilla aurinkokaihdin ja markiisiratkaisuilla saadaan pihapiiriin viihtyisyyttä ja suojaa. Yleensä aurinkosuojatuotteilla suojaudutaan nimensä mukaisesti auringolta, mutta ne toimivat loistavasti myös sateensuojana sekä esteettisinä elementteinä, mukaillen pihan muuta sisustusta ja värimaailmaa. Markiisit on investointina aika suuria, että siinä kannattaa miettiä sitä laatua. Ja hyvä markiisi kestää kankaata läpivärjättyä akryyliä, ne ei haalistu ja ne pitää vettä. Lisäksi runko kestää hyvin tuulta ja halvalla kun ei hyvää saa, niin silloin kannattaa laatuun panostaa. Laadukkaan markiisikankaan ikä on hyvin hoidettuna 15-20 vuotta. Laatu näkyy hyvin siinä, kuinka markiisikangas pysyy suorassa. Mikäli käsivarsissa ei ole tarpeeksi työntövoimaa, kangas jää notkolle ja sateen sattuessa voi markiisiin kerääntyä vesipussi, joka pahimmassa tapauksessa voi rikkoa markiisikankaan tai pudottaa koko markiisi. Markiisihankinnassa kannattaa miettiä sitä, että haluuko se moottorikäyttöisen, mahdollisesti automatiikolla varustettuna vai riittääkö veivikäyttöinen. Tuuliautomatiikka on hyvä, koska se tuulen voimistuessa vaarallisen voimakkaaksi nostaa markiisi ylös. Ja aurinkoautomatiikkaa kannattaa miettiä varsinkin siinä vaiheessa, jos markiisia käyttää sisätilojen lämmön alentamiseen. On laskettu, että paikkaan sopivalla oikeanlaisella aurinkosuojauksella voidaan vähentää sisätilojen jäähdytyksen tarvetta jopa 92%. Huikea energiansäästö siis. Myös markiisin kokoon kannattaa kiinnittää huomiota. Moni hakee alkajaisiksi suojaa vain pienelle alueelle, esimerkiksi pöydälle, mutta hankintaa kannattaa miettiä pidemmälle. Kannattaako markiisi hankkia heti koko terassin suojaksi auringolta ja sateelta? Esimerkki kohteessa on upea runsas piha ja suuri lasitettu terassi sen ihailemiseen. Ongelmaksi kuitenkin muodostui, varsinkin keväällä, häikäisevä auringonpaiste. Myös kesäkuumalla terassi ja tumma rappunen kuumenevat todella kuumaksi. Näin ollen ratkaisua haettiin markiisista, jolloin lämpötilaan on helppo vaikuttaa tarpeen tullen. Markiisi on lähes hoitovapaa tuote. Tärkein hoitokeino markiisille on se, että syksyllä rullaa sen kankaan kuivana sisään. Jos siihen rupeaa läikkiä tulettaa, se likaantuu, niin markiisi kangas pestään miedolla saippaa liuoksella ja pehmeällä harjalla ja huuhdellaan vedellä. Painepesuria ei saa käyttää, koska se rikkoo kankaan rakenteen. Itse markiisikoneisto on huoltovapaa, eli sille ei tarvitse tehdä mitään. Kun miettii markiisin hankintaa, kannattaa olla suoraan yhteyksissä asiantuntijaan. Tapaaminen sovitaan aina kohteeseen, jossa kartoitetaan asiakkaalle parasta ratkaisua. Meillä on käytössä suunnitteluohjelma, jossa on kangasmallit ja jolla pystytään katsoa, että miltä se markiisi siinä omassa kodissa näyttäisi. Markiisia on todella paljon erilaisia ja sopivan markiisin valitseminen taloon on helppoa sitten nykyajan tekniikan avulla. Tässä on olemassa tämmöinen ohjelma, millä sitten voidaan tätä visuaalista ilmettä erilaisiin rakennuksiin vähän katsoa, että mikä sopii mihinkin. Niin mistä lähdetään sitten liikkeelle? Meillä olisi tarkoitus vähän suunnitella tämmöiseen omakotitalon terassiin sopivaan markiisiin. Joo, eli luodaan uusi markiisi ohjelmaan. Valitaan markiisin malli. Otetaan nyt Apollo Swingline, joka on yleisin mallimme. Ja aloitetaan suunnittelu. Ja ensin valitaan se sopivallinen markiisi, sitten minkälaista lähdetään hakemaan. Ja... Joo. Sitten ollaan kangasta tietenkin katsottu mallikansiosta ensiksi täältä ohjelmasta voi valita sitten tämä kangas. Merkataan markiisin leveys tänne. Valitaan markiisin ulottuma. Sen jälkeen voidaan täältä ottaa aiemmin valokuvattu visualisointikuva.
Ja mitat ja muut otetaan tietenkin sitten siinä vaiheessa, kun ensimmäinen asiakaskäynti on siellä kohteessa. Joo. Joo. Elikkä talo asetetaan referenssimitta tänne, että markki siis kaalautuu kuvaa oikein. Jonka jälkeen markkisi voidaan siirtää siihen haluttuun paikkaan. Ja näin nähdään sitten, että miltä se kokonaisuus näyttäisi. Joo. Nyt voidaan katsoa, että miltä se toinen kangas näyttää samassa talossa. Sitten kun ollaan se oikea kangas sinne vihdoin löydetty, niin täytetään muut tiedot. Käyttäkö markiisia veivillä, moottorilla, kätisyydet valitaan, kannakkeet, lipan malli, että onko se suora vai onko siinä erilaisia aaltokuvioita. Jonka jälkeen sitten otetaan asiakkaalta yhteystiedot ja voi tilaus lähettää suoraan tehtaalle tällä ohjelmalla. Ja minkä verran sitten suurin piirtein tarvitsee odotella, että markiisia... Eli toimitusaika on 1,5–2 viikkoa. Asennus tapahtuu näppärästi, kun suunnitelma on hyvin tehty. Meillä on tietenkin työkalut ja tarvikkeet mukana. Suunnitteluvaiheessa ollaan katsottu kiinnityspaikka ja sen mukaan sinne toimitaan asennettaessa. Ja markis täytyy saada todella tukevasti kiinni, koska nykyään nousee kuitenkin aika nopeastikin tuulia ja se on aika vaarallinen kapistus, sattuu putoamaan sieltä. Yleisin kiinnityspinta on kattotuoli. Mutta mikäli markiisi kiinnitetään seinään, olisi hyvä tietää runkotolppien sijainti. Betoniin markiisin saa kiinni hyvin, mutta tiili on huono kiinnityspinta. Varsinkin erityisen tuulisiin paikkoihin on hyvä hankkia jämäkämpi markiisi. Toinen, mikä on yleistymässä nykyään, on julkisivukaihtimet, eli tavallaan ulkopuolinen rullaverho, joka on huomattavasti tehokkaampi lämmön alentaja kuin sisäpuoliset suojausratkaisut. Kattokaihtimia käytetään joko kattoikkunoissa tai nykyään, kun on valokattelisia terasseja paljon, joissa on myös lasit, niin se kuumenee todella voimakkaasti, kun aurinko pääsee paistaa katon läpi. Sitä käytetään viilentämään terassia. Hankinnan yhteydessä tulisi lähinnä miettiä, haluaako sälekkaihtimet vai rullakaihtimet. Jokainen parveke ja terassi on yksilöllinen ratkaisu ja siksi mitoitus on tärkeää ottaa huomioon suunnitteluvaiheessa. Rullakaihtimissa on tärkeää kiinnittää huomiota kankaan kiinnitykseen. Kangas on hyvä olla kiinnitetty putken vahvistusuraan, jolloin ratkaisu on kestävä eikä tuote kärsi kuumimmissakaan olosuhteissa. Zipline-malli on erityisen hyvä, varsinkin tuulisille paikoille, kuten veden äärelle, koska se on erityisen kestävä. Rullakaihdin kangasmateriaali Soltis on erittäin helppohoitoinen tuote. Pinta on muovimainen ja puhdistaminen käy pyyhkimällä. Sälekkaihtimet kannattaa puhdistaa imuroimalla pienellä teholla käyttäen pehmeää sulketta.